Sanomaan esimiehelleni, että tämä on upea työ, mä rakastan tätä yhtiötä ja tätä brändiä, mutta en halua olla yritysjohtaja, joka antaa 50 vuotishaastattelun ja sanoa, että olisi ollut kyllä kiva tuntea lapsetkin. No, mun työpäivä alkaa oikeastaan koirien ulkouluttamisella säännöllisesti kello kuusi, jolloin mä sitten ryhdyn myös purkamaan mun sähköpostia. Eli, eli kun mä vien koiria aamu lenkille, niin samalla mä sitten katun päivän sähköpostit list, listat niin läpi. Mä pyrin aloittamaan työpäivät mahdollisimman aikaisin, pyrin kulkemaan työmatkat aina kun mahdollista fillarilla, jolloin mä pystyn jo siinä pyöräillessä sitten tavallaan alkaa niin kuin jäsentää sen päivän sisältöä ja antia. Mä käyn jatkuvasti sähköpostiin läpi sillä kriteeristöllä, mitä deletoin, mitä pelkästään luen, luenko erittäin tarkkaavasti vai silmäilen, mihin pitää vastata ja mitä pitää arkistoida ja kynnys tänne viimeiseen pääsemiseen niin kun, niin kun kasvaa koko ajan. Tota. Sitten mun periaate on se, että mä pyrin, pyrin pitämään mun sähköpostilistan tai sähköpostilaatikon yhden näyttöruudullisen kokoisena aina, siis että sen pidemmäksi se ei, ei saa mennä, koska sitten jos se rupeaa, jos kymmeniä maileja siellä, niin, niin tota, se rupeaa jo henkisesti painamaan, että et, et, et milloin mä ehdin tuon purkaa, kun jatkuvasti tulee uutta usuals Suspectit eli Outlook, Microsoft Office-työkalut, sitten tietysti kaikki sosiaaliset tai kaikki, mutta monet sosiaaliset mediat ja, ja tota, uh, Evernote, siitä olen siirtynyt enemmän käyttämään OneNotea, SkyDrivea, uh, työkalusta käytän sekä pc -tä että Mäkkkiä, ja tabletteja, älypuhelinta ne kaikki kuuluu tähän arsenaaliin oikeastaan melkein joka päivä. Että. Uh, niin kuin sanottu, niin mä kuljen työmatkat aina kun mahdollista pyörällä tai jollain muulla fyysistä panosta vaativalla välineellä, kuten kickbikeilla tai milloinkin. Ja, ja se tarjoaa sitten samanaikaisesti myös aikaa ajatella niitä työasioita. Ei välttämättä useinkaan edes tietoisesti, ne vaan ikään kuin alittajuntaisesti prosessoituu taustalla. Samaten ylipäätään kuin liikkuu, jos on juoksemassa tai samoilleen metsässä tai mitä tahansa, tai vie niitä koiria ulos siinä sitä ajatustyötä tulee ikään kuin huomaamattaan ja erittäin tehokkaasti ja hedelmällisellä tavalla tehtyä. Mulle liikunta ja, ajattelun yhdistäminen on ollut semmoinen hyvä kombinaatio. No tarvittaessa totta kai, mutta mun mielestä tämä kuuluisa work-life balance on oikeasti super tärkeä juttu ja siitä pitää myös huolehtia. Ja se ehkä usein käy valitettavasti niin päin, että se, se tota niin life-puoli joustaa, mutta work-puoli ei. Jos viikonloppuisin tai myöhään iltaisin, aikaisin aamuisin tekee töitä, niin sitten mun mielestä täytyy voida ja täytyy huolehtia itse siitä, että ottaa sen sitten tarpeen mukaan myös takaisin sitten siltä niin kuin viralliselta työaikapuolelta. Eli teen, mutta, mutta tota no, niin kyllä pääsääntöisesti pyrin tietysti pyhittämään vapaa-ajan vapaa asioille. No, tavoitteessa selkeys sekä niiden itse tavoitteiden että niiden mittaamisen käytettävien mittareiden osalta on, on niin kaikkein tärkein asia. Ja ne tavoitteet pitää asettaa yhdessä, ei kummankaan osapuolen ikään kuin sanelemana. Esimies ei voi, tai voi, mutta se ei ole mun mielestä kauhean viisasta sanella niitä tavoitteita kuulematta sen alaisen näkemyksiä. Ja sitten toisen puolen myös se, ne mitä alainen esittää itselleen sopivina tavoitteina, niin mun mielestä esimiehen on kyllä niitä tarpeen mukaan sitten haastaa ja, ja tota no, niin joko asettaa ehkä kenties vähän realistisemmalle tasolle joskus, tai sitten joskus lisätä sitä kunnianhimoa. Että se on, pitää pohjautua dialogiin. Sitten tietysti tulosten systemaattinen arviointi, se on, se on huipputärkeää, että, että sitten oikeasti katsotaan, että miten niissä onnistuttiin ja mitä siitä opitaan ja, ja miten sitä kenties palkitaan ja niin edelleen. Kyllä täydellisen työpäivän, se voi koostua tietysti hyvin monista erilaisista asioista, ei, ei semmoista silver bullet vastausta siihen ole, mutta kyllä ehkä semmoinen, että siinä on semmoinen älyllisesti palkitsevaa, emotionaalisesti elähdyttävä kokemus, elämys, oivallus. Tämmöinen kuuluu mun täydelliseen työpäivään, että on saatu aikaan jotain, joka oikeasti sytyttää ihmiset tai josta voidaan riemuita olla ylpeitä tai on kohdattu tavalla, joka, joka pohjautuu hyvään yhteishenkeen, yhteisen asian eteen, merkityksellisen asian tekemiseen. Nämä ovat vähän abstrakteja kuvajaisia täydellisestä työpäivästä, mutta, mutta, ne on tärkeimpiä kuin jotkut konkreettiset asiat, että milloin se alkaa ja milloin se loppuu ja millaista ruokaa oli lounaalla ja niin poispäin. Että sen pitää olla palkitsevaa ja sen pitää tuntua merkitykselliseltä. Se on ehkä se kiteytys siitä, että mikä on täydellisen työpäivän keskeinen sisältö. No matkapuhelin alalla, jolla työskentelin pitkään, kaikkein vahvimman kasvun vuodet oli 90-luvun lopussa ja 2000-luvun alussa. Mä vastasin silloin Nokia Mobile Phonesin viestinnästä maailmanlaajuisesti ja se oli kirjaimellisesti 247-365 työ. Ja 2000-luvun alussa mä tein sellaisen arvovalinnan, menin sanomaan esimiehelle, että tämä on upea työ, mä rakastan tätä yhtiötä ja tätä brändiä olen myynyt ja haluan antaa sielun ja sydämeni tälle asialle, mutta en halua olla yritysjohtaja, joka antaa 50-vuotishaastattelun ja sanoa, että olisi ollut kyllä kiva tuntea lapsetkin. Ja sanoin, että haluan jonkin toisen sisältöisen työn sitten, kun sellainen ikään kuin äh, tulee mahdolliseksi. Ja siitä vuoden päästä sitten työtehtäväni muuttuivat aivan toisenlaiseksi ja, ja hyppäsin ikään kuin tuntemattomaan, mutta tänä päivänä olen äärettömän kiitollinen siitä, että tein tällaisen arvovalinnan, koska työ on ollut palkitsevaa ja olen urani erittäin tyytyväinen, mutta kyllä tunnen edelleen lapseni varsin hyvin. Tämä liittyy tähän sähköpostihaasteeseen. Mä haluaisin entistä enemmän siirtää kommunikaatiota virtuaaliviestinnästä ja välitetystä viestinnästä henkilökohtaisiin kasvokkain tapahtumisiin, tapahtuviin kohtaamisiin. Se on, se on, se, on, loppujen lopuksi kaikkein tärkeintä.